Uima-allas. Omin käsin. Luotettavasta, kevyestä, kestävästä, erittäin lämpimästä, erittäin pitkäikäisestä, innovatiivisesta, itse tehdystä komposiittimateriaalista, jonka kaikki ainesosat ovat saatavilla mistä tahansa rautakaupasta. Pysyvä uima-allas, täysin ilman raskaita betonitöitä. Halvempia pysyviä uima-altaita ei taida tällä hetkellä olla olemassa. Sitä eivät pysty, toisin kuin kiinalaiset PVC-runkoaltaat, vahingoittamaan veitsellä ilkikuriset lapset. Ja kateellinen, pahansuopa naapuri ei voi salaa ampua sitä kumiluoteja ampuvalla pistoolilla. Ystävällinen naapuri taas ilahtuu suuresti kuullessaan, että allas on tehty tällä tavalla. Altaan voi koristella monilla erilaisilla itse tehdyillä viimeistelyillä, joista jopa halvimmat näyttävät paljon kauniimmilta kuin kalliit valmiit vaihtoehdot. Ainutlaatuisten lämpöteknisten ominaisuuksien ansiosta vesi tällaisessa altaassa lämpenee hyvin nopeasti aurinkoisella säällä, eikä juuri viilene viileinä öinä. Altaamme on kompaktin kokoinen. Tämä on vasta alkua. Ehkä jopa pulahdusallas. Rakentamalla sitä testaan menetelmää, jonka pitäisi mahdollistaa oman kiinteän uima-altaan hankkiminen, paitsi ylellisyyteen tottuneille kultaiselle miljardille, myös meille, suurimmalle osalle, vaatimattomille entisen Neuvostoliiton alueen asukkaille. Ensimmäisenä menetelmästä saavat tietää tietenkin kanavan Pesni, Jasi Kosjaka, katsojat ja tilaajat. Allas on niin edullinen valmistuskustannuksiltaan, että se voi toimia jopa pelkkänä vesivarastona talolle ja mökille, esimerkiksi puutarhan kasteluun, tai lähes ilmaisena altaana kalanviljelyyn. Luulen, että onnistun herättämään uteliaisuutenne, joten käydään kaikki läpi järjestyksessä ja yksityiskohtaisesti, kaikki ne vivahteineen. Hei kaikille! Ostin vain yhden pakkauksen Penoplex Comfortia, jonka levyt ovat 3 senttimetriä paksuja. Pakkauksessa on 13 tällaista levyä. Laskelmieni mukaan tarvitsen vain 12 levyä, eli yksi jää jopa ylimääräiseksi. On kuumat heinäkuun päivät. Manhahko viisas ja puolikuuro koira suojaa itseään kuumuudelta omalla tavallaan. Ei mukavassa koirankopissa, vaan syventämällä makupaikkaansa joka päivä. En voi tehdä mitään, tassut kaivavat ihan itsestään. Eläimellinen selviytymisvietti, voisi sanoa. Järjellisen ihmisen pyrkimys ymmärtää ympäröivää maailmaa johti tieteen ja tekniikan syntyyn. Jotta voisin viilentyä ja selviytyä kuumuudesta, päätin käyttää juuri niitä. Siksi hion energisesti Penoplexia irrotetulla puusahaterällä, jonka olen ottanut pois kahvasta. Se, että olemme aiemmissa videoissa kanavalla Pesni, Jasi Kosjaka oppineet taivuttamaan Penoplexia, mahdollistaa nyt helposti uuden idean toteuttamisen. Suulakepuristettu polystyreenivaahto, Penoplex, kestää helposti erittäin suuria puristuskuormia, minkä vuoksi sitä käytetään laajasti lattioiden, teiden ja jopa kiitoteiden eristämisessä. Mutta samalla se on melko hauras taivutuksessa. Yksinkertainen tekniikka antoi minulle mahdollisuuden taivuttaa tätä materiaalia turvallisesti, aivan kuin se olisi erittäin taipuisaa. Tämän voi tehdä ilman riskiä materiaalin murtumisesta, kun siihen kiinnitetään väliaikaisesti pala rappaus-lasikuituverkkoa. Taivutus ei synny levyn ulkopuolen vaarallisesta venymisestä, jota vahva lasikuituverkko estää, vaan sisäpuolen turvallisesta, kevyestä painumisesta. Toimintatapa on seuraava. Levitän ohuita, säästäväisiä polyuretaaniliimavaahtoraitoja karhennetulle levylle. Laitan sen hetkeksi sivuun ja jatkan seuraavan levyn karhentamista. Kun liimavaahto alkaa muutaman minuutin kuluttua muuttua tahmeaksi, kiinnitän lasikuituverkon. Näin liimaaminen on helpompaa kuin heti tuoreeseen vaahtoon. Kuumuudessa voi alkaa taivuttaa jo noin 10 minuutin kuluttua. Levyä taivuttaessa istuen sen päällä työskentely tuntui aluksi kätevämmältä vaihtoehdolta. Taivutan ensin toisen puolen, sitten siirryn toiseen. Tässä prosessi yksityiskohtaisesti, ilman nopeutusta. Yritän taivuttaa levyä mahdollisimman tasaisesti alusta alkaen. Kommentti on tässä tarpeeton, kaikki on hyvin yksinkertaista. Tarvitaan 2 kättä, joiden ominaisuudet eivät ole keskitasoa paremmat. Luulen, että mitkä tahansa kelpaavat. Ennen tämän työn aloittamista harkitsin vakavissani kätevän XPS-levytaivuttimen tekemistä. Mutta kokeiltuani taivuttaa pelkillä käsillä, en enää käyttänyt aikaa sen tekemiseen. Ja taivutettavana on kuitenkin vain 8 levyä. Kun reunat on taivutettu, taivutan keskiosan ja laitan sen 10 minuutiksi pöydän poikkipuun alle, jotta pyöreä muoto vakiintuu.
Sen jälkeen lasikuituverkon irrottaminen on helppoa, koska liimaraidat ovat harvat ja ohuet. Periaatteessa lasikuituverkon voisi ehkä jättää paikoilleenkin. Irrotan sen ensinnäkin säästääkseni, koska sitä voi käyttää uudelleen. Olen jo käyttänyt tätä palaa toisessa projektissa, kanavalla Pesni Jasi Kosjaka. Toiseksi, sen puuttuminen mahdollistaa suunnitellun toteuttamisen laadukkaammin. Muistutan, että halukkaat voivat tukea tutkimusta kanavalla Pesni Jasi Kosjaka YouTuben sponsoroinnin kautta. Katsojat Venäjältä voivat tukea tutkimusta Boosti-palvelun kautta. Linkki löytyy videon alta. Kiitos etukäteen. Tukenne on erittäin tärkeää ja mahdollistaa tarttumisen projekteihin, joihin en ilman tukea pystyisi ryhtymään. Ja ideoita on todella paljon. Lähimmässä kylämme rautakaupassa on jo ilmestynyt karkeapintainen XPS-levy, jota kutsutaan XPS-seinälevyksi. Mutta olen niin tottunut karhentamaan sitä itse, että ilman tätä vaihetta työ tuntuu minusta jotenkin keskeneräiseltä. Viimeiset levyt taivutin jo yhdellä kertaa. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Näin vaivaa ja leikkasin jopa taivutetuista levyistä pois liimavahdon jäänteet. 8 taivutettua ja 4 suoraa levyä. Tässä on koko valikoima polystyreenilevyjä, joita tarvitsen kompaktin uima-altaan valmistamiseen. Benoplex-levyissä on reunapontit, joita kutsutaan myös L-reunaksi. Ja levitän huolellisesti polyuretaaniliimavaahtoa. Liimaan 3 levyä yhteen nauhaksi. Liiman tarttumisen ajaksi painan ne painolla. Kuumalla säällä liima tarttuu hyvin nopeasti. 4. levyn leikkaan kahtia ja liimaan molemmille puolille nauhaa. Levyjen alle laitoin polyeteenikalavon. Näin ne eivät varmasti tartu kiinni puiseen lattiaan katokseni alla. Polyuretaanin rakennusliima laajenee vähemmän kuin asennusvaahto ja on tällaisiin tehtäviin kätevämpi. Ylimääräisen kovettuneen liiman leikkaan pois rakennusveitsellä. Seuraavaksi käytän puista rimaa kuin harppia ja piirrän 1,5 metrin halkaisiaisen ympyrän. Kiinnitetty kynä painaa pintaa enemmän kuin piirtää siihen. Viiva näkyy, ja se on tärkeintä. Yhdeltä pitkältä puolelta taivutetuista levyistä leikkaan reunapontin pois. Levyt ovat taivutettuja pienellä kaarella, joten nyt suoristan niitä hieman. Tässä vaiheessa ei ole enää riskiä, että ne katkeaisivat, vaikka verkkoa ei olisikaan. Levittelen liimaa. Ensimmäistä levyä liimatessa laitoin selvästi liikaa liimaa. Ylimääräinen liima, joka pursui ulos, vaikeutti linjan hallintaa. Puuroa ei voi pilata voilla, mutta kohtuus on hyvä pitää mielessä. Siksi toisella kerralla korjaan asian. Ennen liimaamista annan levitetyn liiman hetken kuivua, sillä näin liimaaminen on huomattavasti helpompaa. Kaikki sujuu toistaiseksi juuri niin kuin olin mielessäni kuvitellut. Kolmas levy osoittautui jotenkin tottelemattomaksi, vallankumoukselliseksi, joten kiinnitin sen yhden reunan väliaikaisesti pohjalevyyn itse kierteittävillä ruuveilla. Leikkaan ylimääräisen palan pohjalevystä ja käytän senkin hyödyksi. Ystäväni, hyvä saunamestari Valentin, on jo useaan otteeseen ehdottanut, että tekisin esittelyn hänen ruostumattomasta teräksestä valmistetusta kuuma-altaastaan. Humalassa et varmaan pääse sieltä enää pois. Kyllä me päästiin pois. Me jopa lennettiin sieltä aika hyvin ulos. Tää laitetaan ikään kuin matto, ettei jalat palaa. Jo siinä se. Ja siitä tulee anatominen muoto. Selkä on näin puolikaareva. Kieltäydyin siksi, että pidän asioista, jotka ovat kaikkien saatavilla. Mutta sen ostamiseen tarvitaan vähintään hyvät suhteet meijerillä, jotta voi huomaamattomasti viedä ruostumattomasta teräksestä tehdyn säiliön portin läpi. Sellaisia suhteita ei ole läheskään kaikilla. Se on tietysti vitsi. Ystäväni osti käytöstä poistetun säiliön, vaikka se kiiltääkin kuin uusi. Joten, toverit työntekijät,
molemmat HSS. Jatkakaa rauhassa videon katsomista. Kaikki on hallinnassa. Mutta nyt minulla on kyllä halu kokeilla tehdä Furaka kuuma-allas XPS-levystä. Jos vain ehdin, niin kokeilen. Näin ollen pohjaan meni 4 levyä ja 4 taivutettua levyä. Siinä se. Allas on valmis. Lähdetään, pojat. Vitsi. Tämä on vasta alkua. Muodostuneen säiliön tilavuus on jo vähintään kuutiometri. Seuraavaksi minulle tuli pakkomielle. Sen toteuttamiseksi päätin käyttää varastossa olevia 2-komponenttisen vedeneristyksen jämiä. Valmistajan ilmoittamien ominaisuuksien mukaan Benoplex ei päästä vettä läpi lainkaan, ja sen veden imeytyminen on enintään 0,5%, eli vain 0,5%. Omasta kokemuksestani tiedän kuitenkin, että liimavaahto voi päästää vettä läpi. Siksi, saadakseni hurjan säästön veden eristyksessä, päätin tiivistää vain saumat. Tämän veden eristyksen kanssa työskentely on varsinaista nautintoa, lainausmerkeissä. Käytin sitä päätalomme avoimen parvekkeen veden eristykseen, ja tämä on se, mitä jäi jäljelle. Silloin en tullut ajatelleeksi tiivistää vain Benoplexin saumoja. Mutta keksin tiivistää pelkät saumat, kun tein ensimmäisen kerroksen lattiaa ja avoimen parvekkeen välipohjaa projektissa Talo $1,000. Käsittääkseni se on eräänlainen polymeeribetoni. Kovettumisen jälkeen siitä tulee joustavaa kuin kumi. Ja juuri sitä, mitä lääkäri määräsi. Mutta kaikki ei suju aivan niin sujuvasti. Tai oikeammin pyöreästi. Siksi päätin korjata joidenkin liitosten puutteellisen pyöreyden kiinnittämällä väliaikaisesti kapealla liimakaistaleella vielä vapaita kaarevia levyjä. Tällaisia kohtia oli 2. Joku saattaa keksiä paremman ja yksinkertaisemman tavan tiivistää vedenpitävän suulakepuristetun polystyreenivaahdon saumat luotettavasti. Muistakaa ehdottomasti kirjoittaa siitä tämän videon alle. Seuraavaksi leikkaan pienen varan kanssa ympärysmitan pituisen kaistaleen alkalin kestävää rappauslasikuituverkkoa limitystä varten. Yleensä sitä myydään 1 metrin levyisinä rullina. Tällä kertaa pidin sellaista leveyttä tarpeettomana ja pienensin sen 30 senttimetriä, jättäen leveydeksi 70 senttimetriä. Tätä tarkoitin, kun sanoin, että tämän veden eristyksen kanssa työskentely on aikamoista tuskaa. Jos kerros on hieman paksumpi, heti ilmenee huomattavaa kutistumista ja halkeamia. Tällaisissa kohdissa veden eristystä korjataan tarkemmalla työkalulla, jonka luontoäiti on meille antanut. Etusormella. Ehkä kannattaisi harkita levyjen liimaamista heti vedenpitävällä liimalla. Mutta vaahtoliimalla työskentely on niin kätevää ja nopeaa, vaikka sitä joutuukin myöhemmin viimeistelemään. Kävin kaupassa ja ostin lisää lasikuituverkkoa sekä vain 3 25 kilon säkkiä seosta, jota käytän levyjen lämmön eristysmateriaalien liimaamiseen eristystä vaativiin pintoihin ja raudoituskerroksen tekemiseen eristeen pinnalle. Siinä kaikki. Tämän pitäisi riittää minun uima-altaalleni. Monet rakennusmenetelmät, joita käytän Pesniasi Kossieka-kanavalla, ovat kokeellisia ja vaativat ainakin ajan kanssa testaamista. Tästä minua muuten usein kritisoidaan. Siksi päätös käyttää niitä tai olla käyttämättä on täysin teidän vastuullanne. Tekoni perustuvat usein intuitioon ja mahdollisesti synnynnäiseen lujuusopintajuun. Myönnän, etten ole koskaan opiskellut sitä erityisesti. Ja minä palaan rakennuskokeilujeni pariin. Sekoitan liimaseoksen ohjeiden mukaan ja levitän sitä seinille ja osalle pohjaa lastalla ja teräshiertimellä. Raadan kohti unelmaa, josta lähes jokainen omakotitalon tai mökin omistaja haaveilee. Yritän olla levittämättä seosta aivan ylös asti. Jätän 70 senttimetriä. Kerro myöhemmin, miksi teen näin. Asetan valmistellun lasikuituverkkosuikaleen ja painan sen seokseen samalla hiertimellä. Leikkasin verkon toiseen reunaan, ikään kuin hapsuja. Niiden syvyys ja leveys ovat noin 20 senttimetriä. Ja tämä on jo, voisi sanoa, minun oma nimikkotemppuni, nimeltään keraamikko toisinpäin. Esine pysyy paikallaan ja keraamikko liikkuu energisesti ympäriinsä leveän lastan kanssa. Seuraavaksi vahvistan pohjan seoksella ja verkolla. Teen kerroksesta kaikkialla vain muutaman millimetrin paksuisen. Tärkeintä on, että rappauslasikuituverkko uppoaa siihen ja peittyy kokonaan.
Ilman ongelmia onnistun saamaan riittävän tasaisuuden suunnitelmaa varten. Ohut kerros jähmettyy nopeasti ja käytän rakennusveistä irrottaakseni XPS-levyt, joita käytin epätäydellisen pyöreän muodon korjaamiseen. Muoto on korjattu, nyt se on tasaisen pyöreä. Uima-allas alkaa jo saada painoa. Yritämme kääntää astia varovasti, jotta emme vahingoita yläreunaa, jota ei ole vielä tasoitettu vahvistuskerroksella. Päätin käyttää kaksinkertaista vedeneristystä, joten lisään vielä käsittelemättömiin saumoihin ainetta ulkopuolelta. Minusta tuntuu, että koira kulkee kuin sillä olisi jonkinlainen ylemmyyden tunne. Isäntä, joka pyrkii siihen, että voisi viilentyä sivistyneesti, väsyy yhä enemmän töistä ja kärsii kuumuudesta. Koira taas viilentyy eläimellisesti omassa epäsivistyneessä maakuopassaan. Se tulee sieltä vain syömään ja pitämään hauskaa. Seuraavaa verkon kaistaletta en kaventanut, vaan leikkasin siihen noin 45 sentin syvyisen hapsun. Leikkasin pohjan aihiot ja sekoitin liimaseoksen. Kun levitän seosta vaakasuoralle pinnalle, hyödynnän maan vetovoiman vaikutusta. Siksi minulla alkoi sujua rappaaminen melko hyvin heti alusta alkaen, vaikka minulla ei ollut aiempaa kokemusta rappaustöistä. Kun sitten kokeilin levittää tällaisia seoksia pystysuorille pinnoille, yllätyin iloisesti, koska onnistuin siinäkin heti ensimmäisellä kerralla varsin hyvin. Varmaankin siksi, että ne on erityisesti kehitetty tällaisiin töihin. Seos tarttuu suulakepuristettuun polystyreeniin todella hyvin. Niitä ei kannata korvata hieman halvemmalla laattaliimalla, koska tällaisissa seoksissa on erityisiä polymeerejä, jotka takaavat luotettavan tarttuvuuden eristelevyihin. Kuvaan prosessin tarkoituksella hyvin yksityiskohtaisesti, joten kaikki yksityiskohdat ovat nähtävissä. Kaikki halukkaat voivat helposti toistaa valmistuksen, tietenkin omalla vastuullaan. YouTube on täyttynyt huvittavista maasta tehdyistä linnoista ja uima-altaista, ulkomaalaisista kaivajista sekä erilaisista, erittäin koukuttavista primitiivisistä teknologioista. Mutta Pesni Jassi Kosjaka-kanava kannattaa edistyksellisiä teknologioita. Aikoina, jolloin pyöritin meidän pientä perheyritystämme, joka valmisti laadukkaita käsin tehtyjä tynnyrisaunoja, mietin usein puisen kylpyaltaan tekemistä. Minua pidätteli erittäin suuri työmäärä ja korkeat kustannukset. Laadukas lauta on kallista. Lisäksi tarvitaan kalliita liimoja ja kalliita suojaavia lakka- ja maalipinnoitteita. Muuten yritin taivuttaa toisen merkin suulakepuristettua polystyreenilevyä. Tulokset eivät olleet samat. Materiaali alkoi uhkaavasti halkeilla. Ja tämä tarkoittaa, että sisäinen rakenne vaurioituu, mikä johtaa koko komposiittimateriaalin merkittävään heikkenemiseen sekä varmasti myös vesieristyskyvyn heikkenemiseen. Kriitikoita on aina, ja varmasti kommenteissa ehdotetaan vieläkin halvempia vaihtoehtoja uima-altaalle. Voit esimerkiksi uida myös IBC-kontissa, kunhan leikkaat sen yläosan pois. Mutta onhan olemassa myös esteettinen puoli. Tällainen uiminen muistuttaa post-apokalyptista tilannetta. On myös paljon ihmisiä, jotka eivät pidä eurooppalaisesta ollenkaan. Tällaiset eivät varmasti mene IBC-konttiin edes sen nimen takia. Lisäksi, jos IBC-kontin ostaa, eikä vain vie sitä huomaamatta portista, se maksaa yleensä aika paljon. Ja taas manööveri nimeltä savenvalaja toisinpäin. Täältä alkoi huimata, joten nyt pyöritään toiseen suuntaan. Kyllä, elämä pakottaa pyörimään aktiivisesti. Lepään, mutta en kauaa. Tällaista vahvikemateriaalin asettamistapaa lasikuitukomposiittityössä kutsutaan märkä-märälle menetelmäksi, eli seuraava kerros asetetaan vielä kovettumattoman edellisen päälle. Ihania tomaatteja korkeasta lämpimästä penkistä ja kurkkuja. 3. heinäkuuta. Pesni Jassi Kosjaka-kanavalla olen jo kertonut meidän korkeista lämpimistä penkeistä, joista kertovat videot ovat jo kauan sitten räjäyttäneet internetin. Yksi niistä tehtiin juuri tällaisesta innovatiivisesta materiaalista,
jossa käytettiin ekstruusiopuristettua polystyreenivaahtoa. Halvat ja samalla silmää miellyttävät penkin seinämät ovat edullisia. Ne on vain viimeistelty luonnonkiven näköisiksi. Maa ei ole muokannut niitä. Muurahaiset eivät ole tehneet siitä pesää, eivätkä hiiret ole tehneet reikiä. Yksikään sohvalla istuvien asiantuntijoiden skeptinen ennuste ei toteutunut. Koska penkit on katettu leikatuilla ruohosilpulla, niitä ei juuri tarvitse lannoittaa tai kastella. Sen sijaan ruoho alkaa kuihtua kesän puolivälissä, koska maassa on vähemmän kosteutta. Sen kastelu ei ole mitään herkkua. Kuumina päivinä kaikki naapuritkin kastelevat nurmikkoaan. Heikon vedenpaineen takia edes yksi sadetin toimii tuskin 1/3 kapasiteetistaan. Toivon, että uima-altaani ratkaisee myös tämän ongelman. Nyt täytyy päättää, mihin sijoittaa uima-allas. Ajattelin ja päätin, että täällä, näiden samalla menetelmällä rakennettujen rakennusten keskellä, sille olisi paras paikka. Vasemmalla on kesäsuihku ja WC. Suoraan edessä kompostori, oikealla kasvimaa. Vähän kauempana on $1,000 taloprojekti. Vähitellen, jos rakentamista ei jätä kesken, tästä voi tulla kokonainen XPS-maa. Suunnitelmissa on jo kestävä ja kaunis polku samasta materiaalista. Sekoite kuivuu nopeasti kuumuudessa, joten yritän pitää sen kosteana. Se, että se on sitoutunut, ei tarkoita vielä, että se olisi saavuttanut täyden lujuutensa. Vaikka rakenne näyttää kevyeltä, veden kanssa sen paino tulee olemaan huomattava, joten päätin valmistella perustan asennusta varten. Tänä kautena tähän paikkaan ei tehty kasvimaata muiden runsaan sadon vuoksi. Toivon, että pulahdusallas pysyy tässä pitkään. Siksi vaihdan arvokkaan puutarhamullan, joka on tärkeä puutarhatöissä, yhtä arvokkaaseen, mutta rakennustöissä hyödylliseen hiekkapatjaan. Tätä maisemaa voisi katsella ikuisesti, varsinkin aktiivisten maansiirtotöiden jälkeen. Raskaan hiekkapatjan tiivistystyön annoin vesijohtoveden tehtäväksi. Se, että se on vielä kaukana täydestä lujuudesta, näkyy siitä, että sitä on vielä helppo käsitellä. En minäkään jättäytynyt sivuun hiekan tiivistystöistä. Tämän työn aikana teki kovasti mieli päästä uimaan mahdollisimman pian. Syntyi hyvin miellyttäviä haaveita. Käännetään tuleva astia taas varovasti ympäri. Vielä vähän yksinkertaista työtä ja uskon, että haaveet muuttuvat todeksi. Seuraavat työvaiheet tekevät siitä huomattavasti raskaamman ja sen pitäisi muuttua täysin vankaksi eikä enää liikuteltavaksi. Siksi toimin nyt, ennen kuin on liian myöhäistä. Tässä on vielä yksi syy, miksi pyöreä muoto on hyvä. Pyöritän sitä samanlaisen materiaalin palan päälle. Se jäi yli, kun teimme uudelleen meidän juoksuhautaporttimme. Edessä on viimeinen ponnistus, ja me kaikki saamme tietää hyvin pian. Koska tilavuus ei ole kovin suuri, luulen, ettei tarvitse käyttää myrkyllisiä allaskemikaaleja. Käyttämällä vettä samanaikaisesti säännölliseen kasteluun, pystyn varmasti järjestämään veden vaihtumisen, ja se pysyy jatkuvasti raikkaana. Koska halu uida helteellä osuu yhteen aktiivisen kastelun tarpeen kanssa. Tavoitetaan ja ohitetaan yhdessä Amerikka, uima-altaiden määrässä asukasta kohden. Tehdään jokaisesta puutarhasta ja pihasta oma Miami. Se on parempi kuin uida kuopassa. Luotettava juttu kuitenkin. Mielessä pyörii ajatuksia. Entä jos temppu ilmaisen veden eristyksen kanssa ei onnistukaan? Rauhoittelen itseäni sillä, että ratkaisuja on oikeasti paljon. Jos epäonnistun, tappio ei ole suuri. Tällaiseen kokoon kului hyvin vähän materiaalia. Tulee vielä yksi kompostori. Esimerkiksi mittatilaustyönä tehty tai itse liimattu vahvasta polyvinyylikloridista valmistettu sisäosa, jota käytetään kuorma-autojen pressuissa, ei juuri kasvata budjettia. Tällainen materiaali on erittäin luotettava ja kestävä. Tulee todella edulliseksi, jos käyttää tähän käytettyä mainospanneria. Lemmät levyt kiinnitän väliaikaisesti alempiin ja toisiinsa itse kierteittävällä ruuvilla. On myös ulkomaisia altaankalvoja, joita kutsutaan linereiksi. Se on sama pressupolyvinyylikloridi, mutta mosaiikkikuviolla, joten se on moninkertaisesti kalliimpaa kuin kotimaiset. Ja kalliita vaihtoehtoja on olemassa rikkaille tee se itse rakentajille, mutta sellaisia tuskin on olemassa. Esimerkiksi levittää sisältä perusvahvistuskerrokselle veden eristys, jota minä levitin vain saumoihin. Ja sen päälle voi laittaa vaikka laattoja tai mosaiikkia.
Ohjeessa lukee juuri näin. Toivon edelleen parasta. Irrotan väliaikaiset itsekierteittävät ruuvit. Ne ovat tehneet tehtävänsä. Jo hämärässä veden eristän vastamuodostuneet saumat, toistaiseksi vain altaan ulkopuolelta. Siksi en vahvistanut verkolla, enkä levittänyt seosta altaan alaosan reunaan asti. Näin jäi mahdollisuus tiivistää alaosan ja yläosan liitoskohta. Yön aikana veden eristys kovettui. Nyt jäljellä on enää saumojen tiivistäminen altaan sisältä. Ulkopuoli onkin jo valmis jatkotöitä varten. Korkeus tai syvyys, joka vastaa 2 standardikokoisen ekstrudoidun polystyreenivahtolevyn leveyttä, on 1,20 m. En enää pysty hyppäämään sisälle ilman tikkaita. Väliaikaisilla rimoilla tasoitin suoruutta, tai oikeastaan pyöreyttä. Kaikki on melkein prikulleen kohdallaan. Laattojen lämmöneristysmateriaalien perusvahvistuskerroksen valmistustekniikan mukaan niiden pinnon ja verkon välissä tulee olla liimaseoksen kerros. Ensin seos, sitten verkko sen päälle, ei toisinpäin. Vaahtoon kiinnitetty verkko levyjen taivuttamista varten olisi voinut estää tämän, siksi en jättänyt sitä paikalleen. Kovan helteen vuoksi seuraavan kerroksen levittäminen piti siirtää iltaan. Seoksen kanssa on helpompi työskennellä varjossa, joten levitän sitä säiliön puoliskolle, joka on varjossa. Jos kuitenkin asentaa suodatusjärjestelmän ja käyttää kemikaaleja, vedenotto ja palautus voidaan integroida portaisiin. Silloin reunaa ei tarvitse porata. Tätä uutta liikettä kutsutaan käänteiseksi puolisaven valajaksi. Jälleen tasaisuus on riittävä. Aurinko meni talon taakse, joten aloitan toisen puoliskon. Luulen, että nämä otokset voivat symboloida uuden syntymää. Meidätkin löydettiin kaalin seasta. Taaskin kauppaan. Ostin pussin halvinta laattaliimaa. Aloitan viimeistelyprosessin. Jos tarvitset uimaltaan tai vesialtaan, joka on naamioitu betonirenkaiksi, tämän vaiheen voi ohittaa. Päätin käyttää samaa tekniikkaa, jota käytin kompostorimme viimeistelyssä. Silloin se oli täysin improvisoitua. Mutta kaikki meni sekaisin sateen takia, jota ennuste ei luvannut. Ja tuuli painoi muovikalvon kiinni, jolla yritin pelastaa työn. Totta kai harmittaa. Näyttää siltä, että kaikki meni hukkaan. Mutta sateen jälkeen ilmestyi sateenkaari kuin hyvä ennen. Ja irrottaessani kiinni jäänyttä kalvoa, ymmärsin nopeasti, että itse luonto opettaa minua koristelemaan pintaa sen oman luonnonkiven näköiseksi. Siksi kiinnitin ja irrotin kalvoa myös muissa paikoissa, joita sää ei ollut koskettanut. No, ja siitä eteenpäin kyse oli vain tekniikasta, jonka olin oppinut kompostorilla ja korkealla, lämpimällä kasvimaalla. Tässä minua auttaa jälleen erittäin tärkeä työkalu, joka on olennainen jokaiselle ammattimaiselle taidebetonin tekijälle. Sen rakenteen salaisuutta siirretään sukupolvelta toiselle, isoisältä isälle, isältä pojalle ja niin edelleen. Mutta minä onnistuin selvittämään sen teitä varten. Uskon, että laattaliimon avulla pinnan voi helposti koristella melkein minkä tahansa materiaalin näköiseksi, esimerkiksi puuksi. Mutta kivisen uimaltaan pitäisi näyttää kalliimmalta. Varsinkin meille, itäslaaveille, joihin mekin, valkovenäläiset, kuulumme. Kuten tiedetään, näyttävyys on rahaa tärkeämpää. Ja kun samalla rahalla pinnan voi koristella välimerelliseen tyyliin, valitsen sen. Aion tuntea itseni onnekkaaksi kansanedustajaksi, joka on ostanut kesämökin aurinkoisessa Italiassa. Meillä Valko-Venäjällä tällaisia kansanedustajia ei ole. Meillä he ovat rehellisiä.
Luonnonvoimien ansiosta kävi ilmi, että polyeteeninkalvon jälkeen näiden tekokivien pinta ei juuri vaadi lisäkäsittelyä. Jäljelle jäi vain sisäpinnan raudoittaminen. Raudoituksen sisäpuolella, kuten ulkopuolellakin, teen kuumuuden vuoksi 2 vaiheessa. Muuten renkaissa, jotka tein samalla tavalla lämpimää saostussäiliötä varten, käytin kaksoisraudoitusta. Mutta tässä altaassa päätin pärjätä jopa yksinkertaisella raudoituksella. Seuraavaksi tarvitsin halvinta julkisivumaalia ja 5 erilaista sävytysväriä. Lähes kaikki nämä olivat jääneet kompostorin maalauksesta. Ostin vain 1 ruskean sävytysvärin lisää. Sitä kului silloin eniten. Kun perhe ymmärsi, että projektini onnistuu, he ryntäsivät iloisina auttamaan minua. Tytär auttoi paljon maalauksessa. Älkää tuomitko meitä ankarasti taiteestamme. Ottakaa huomioon, että kaikki tämä on täyttä improvisaatiota ja tehdään ensimmäistä kertaa elämässä. Minä työskentelin hetken kulmahiomakoneella kivilaikalla. Emme maalanneet kivien välisiä saumoja, emmekä joitakin kiviä. Jätimme ne luonnollisen harmaiksi, laastin värisiksi. Vaimokin teki taikojaan altaan parissa. Hän yritti vain itselleen tunnetulla tekniikalla, ilmeisesti paikan päällä keksityllä, antaa kiville 3-ulotteisuutta, kun maalasimme kompostoria vaalennuksella. Ja minä peitin kaiken. En kirosanoilla, vaan sävytetyllä antiseptisellä akryylilakalla, jonka sävy on palisanteri. Murphyn lain mukaan helle alkoi hellittää, ja yöllinen sade yritti testata luomuksemme tiiviyttä. Minä puutuin siihen heti. En uskaltanut täyttää vettä vasta eilen raudoitettuun säiliöön. Tai oikeastaan uskalsin, mutta vuorasin sen ensin muovikalvolla. Pelkäsin, että juuri kovettunut seos huuhtoutuisi pois. Anteeksi isäntä, nurmikko vähän kärsi, myönnän syyllisyyteni. Mutta oli oikeasti kuuma, vaikka nyt ei enää olekaan niin. Minulla on täällä hyvä olla, ja se on kaikki tassujen ansiota. Seuraavaksi käytin viemäriputken jäännöspaloja, 50-vuotiaita, jotka jäivät edellisistä projekteista. Se muuten, jos sitä ostaa, on halpaa. Sillä on reunustettu sekä kompostorin kansi että ulkosuihkun aukko. Uima-altaan omakustannushinta. Kerron materiaalien määrän, voitte itse laskea kustannukset oman paikkakuntanne hinnoilla. 12 levyä 3 senttimetrin paksuista Penoplex Comfortia, 3 säkkiä lämpöeristysseosta, 1 säkki laattaliimaa, noin 34 rappauslasikuituverkkoa, puoli purkkia liimavaahtoa, hieman maalia ja lakkaa, jämäpaloja, putkia ja siinä kaikki. Tällä kertaa kehys onnistui bambutyyliseksi. Tämä vesi on kyllä ihan eri juttu. Ihan eri juttu. Ja tietenkin kaikkien rakennusmääräysten vastaisesti en voinut vastustaa kiusausta. Koira yllättyi todella paljon. Sitten se taisi loukkaantua. Sillä on vain tassut ja vaistot, mutta meillä sentään on teknologiaa. Testit osoittavat, että auringossa vesi lämpenee nopeasti erittäin miellyttävään lämpötilaan, eikä juuri viilene viileinä öinä. Ja jos tehdä kansi samasta materiaalista, kastautumisaltaassa voi päinvastoin pitää veden jatkuvasti viileänä. Vain 3 senttimetrin paksuinen Penoplex eristää yhtä hyvin kuin 17-18 senttimetriä kuivaa puuta. Eikä tämä ole mikään vitsi. Sää kylmeni, mutta jatkoin uimista. Kastautumisallas toimii kuin iso termosmuki. Sillä välin allas vahvistuu lopullista tiiviystarkastusta varten. Ja kun tässä videossa mainitsin akkukäyttöiset laitteet, käydäänpä yhdessä kylässä keksijäinnovaattori Nikolai Ivanovitsin luona, joka on myös minun isäni. Videolla liukuporteista, jotka on tehty Penoplexista,
Hän auttoi minua liittämään automatiikan. Hän tuli paikalle epätavallisella itse tehdyllä naamioidulla sähköpyörällä, ja monet katsojat pyysivät kertomaan siitä tarkemmin. Kerron nyt. Isä lainasi minulta Greenworksin ketjusahan, 40 voltin akun, ja teki yhden. Eikä hän pysähtynyt ensimmäiseen. Tässä on hänen seuraava luomuksensa. Jännite, virta, nopeus. Ja tässä on vielä yksi. Nuorempi poikamme jätti vanhan pyörämme isoisän autotalliin. Ja kas, siitä tuli sähköpyörä. Tärkeintä nyt on, ettei minua näiden laitteiden ja johtojen kanssa luulla terroristiksi, eikä oteta kunnolla kiinni. Käy ilmi, että jos purkaa käytetyn tasapainoskootterin, se on sellainen hassu sähkölauta, jossa on 2 pyörää sivuilla. Niitä annetaan yleensä lapsille lahjaksi. He ajavat niillä pari kertaa ja sitten unohtavat ne. Ja perheenisä kokeilee sitä kerran pienessä humalassa. Ne pölyttyvät sitten melkein uuden veroisina parvekkeilla ja varastoissa. Mutta jos vähän taikoo, jokaisesta tällaisesta pyörästä voi saada irti 500 wattia tehoa. Nikolai Ivanovic johti neuvostoaikana osastoa erikoisessa suunnittelutoimistossa, joka työskenteli puolustusteollisuuden hyväksi. Elektroniikka-asiantuntijana hänen ei ole vaikea tehdä tätä. Isoisä rakensi lapsenlapselleen erittäin tehokkaan ja vaarallisen kulkupelin. Voisi sanoa, että se on kuin luoti. Onneksi tulimme tarkastuskäynnille. Nyt ymmärrän, miksi hän niin vastahakoisesti ehdotti, että ajaisin sillä. Sanoi aina, ota vanha, ota vanha. Täytyy kiireesti vakuuttaa, että hänet pitää karkottaa, muuten on vaarallista. Tässä se, näetkö, koostuu 1, 2, 3 osasta, 4kin jopa. Mutta siellä pidätysmekanismi on huomattavasti yksinkertaisempi. Missä on ensimmäinen polkupyörä? Ja ensimmäinen on toisen alla. Nikolai Ivanovicilla ei ole omaa YouTube-kanavaa. Siksi yhteys tapahtuu Pesni Jashi Kosiaka-kanavan kautta. Otan esiin muovin. Lyhyesti sanottuna tein siihen reijän heti asennuksen yhteydessä. Huomasin toisena päivänä. Oli se siinä tai ei ollut väliä. Yli 10 päivää on kulunut ja vesi on koko ajan kosketuksissa seiniin. Mikään ei ole huuhtoutunut pois. Arvioin kylpyaltaan uinatilan tilavuuden. Uima-altaan, kylpyaltaan, 2 kuutiometriä. Kalvoa ei ole. Huomasin muutamassa kohdassa alaosassa pieniä lohkeamia, mutta ne näyttävät olevan kuivia. Vaikuttaa siltä, että vesi yritti kuitenkin ajaa omia bisnesetujaan, mutta ei onnistunut. Vain alaosassa, missä vedenpaine on suurempi. Tarkistin tarkkaan, ylhäällä saumojen kohdalla ei ole mitään. Ehkä veden eristys oli vanhentunut. Se oli säilytetty 2 vuotta. En huomannut vedenpinnan laskua, päinvastoin. Sateiden takia se nousi. Kuten arvelinkin, XPS-levy ei ole pelkästään lämmön eriste, vaan myös veden eriste. Joka tapauksessa tämä on menestys. Olen todella tyytyväinen. Nyt mietin, millä viimeistellä sisäpuoli. Olisin todella iloinen neuvoistanne. Tykkää videosta. Tilaa Pesni Jashi Kosiaka-kanava. Tilaa myös Zen ja TikTok-tilini. Kaikki linkit ovat videon alla. Paina myös kelloa, niin saat varmasti ilmoitukset. Olkoon rauha koko maailmassa. Kiitos.